Finland. En het is ook hij die bijvoorbeeld La Rose d'Or van Montreux gevonden heeft in 1965. Laten we even luisteren nu. Jos joku nakkaa ydinkakkaa kohta tänne Eurooppaan, niin mitä haastat, kun kaikki saastat, sieltä kasvoillemme saamme. Jos joku viskaa pommin niskaan, niin sä tuskin huomaatkaan. Osallistuu neuvottelun seurantaan. Tieteen aivot ja toisten raivot punoo salajuoniaan. Jos et sä heräät, sällä herää, niin et herää ollenkaan. Ja, een agressief nummer, maar blijkbaar wel erg geapprecieerd door de jeugd.